Ja tässä Matala olevat painijat ovat kohdanneet arvokisoissa useampia kertoja. Ja tässä on kyseessä viime juniorin maailmanmestaruuskilpailun loppuottelun, Korean Euroopan mestaruuskilpailun loppuottelun uusinta, jolloin nyt Kovrova voitti EM-kulta tänä vuonna ja Peretsa oli kakkonen. Ja Venäjän Kovrova on myöskin juniorin M1. Ja näin Netskovrova sai toisen huomautuksen ja nyt on Peretsalla etsikkoaikaa, että jos ei Kovrova saa seuraavan puolen suorituspistettä, niin Peretsa on hoitajan yhdellä pisteellä. Peretsa on myös viime vuoden MM-kisojen pronssimitalisti tästä samasta sarjasta. Ja näin se puoli minuuttia kului ja Peretsa johtaa pisteen 1-0. Работай, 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 ручки, работай. И наверх! Антёна, мои юные!
Venäjä, Russia.